kaikille, ja nytten tulee Slavepin haastama haaste, eli 100 kysymyksen haaste. En haluaisi vaihtaa omaa nimeäni miksikään muuksi, mitä se tällä hetkellä on. Tai joku tämmönen. En mä halua olla mikään julkis. Sorry. Sin miehet ja niiden jutut. Epsania, Thailand, Englanti tai Britannia tai ylipäätään ja USA. Tonni mieluummin haluan noista kahdesta, joten se 10 000. Saada hyvä työpaikka, mies ja sen kanssa sitten muuttaa vähän isompaan kämppään tai muualle. Tulevaisuus on suoraan sanottuna auki. Rakastettu tyhjä tasku. Paratiisi, missä on kaikki. Kaikki, mitä sä tarvitset. Kyllä se varmaan toi kirje tai tekstari, jompikumpi. En osaa päättää kumpi, mutta kirje tai tekstari. Katsojan silmät, eli kaikkihan on kauniita omalla tavalla. Ja jokaista löytyy pientä rumuutta, hyvin yksinkertaista. En osaa paremmin sanoa. Kyllä minä enemmän tuo toheilla olen, että kyllä mä uskon, että tuo itsevarmuus on se minun. Varmaan joku minipossu tai sitten kissa. Minua tietenkin. It's me. Kossu, todellakin kossu, koska minä en siideristä ja oluvasta oikein pidä. Kaikkeen mahdolliseen, vaikka olen oikein kätinen, mutta kantamiseen ja johonkin semmoiseen jännään juttuun ja tulikohan liikaa paljastuksia? Puheliaisuus ehkäpä. Tai huumorintaju. En mä tiedä. Toivottavasti kultaa. Rakastatko sinä minua? Vittu. Läheisyyttä ja rakkautta. Ihmiset itsessään tappaa toisiaan sekä itseään. Ja on kärsivällisyys ylipäätään. Rakkautta on, kun välittää, rakastaa ja luottaa ja on itseluottamuksen arvoinen. Silloin, kun ei mene ammu yli, että on sellainen paras kaikessa. Siinä menee raja. Jos alkaa sellainen, että joo, mä oon paras kaikessa, niin kyllä se suukkosuudelma on semmosia, mitkä on ensimmäisiä. Minä tykkään pussailla. Romanttinen kynttilä illallinen, vaikka en oikein semmosia liian lässyä mun maku, mutta silti mieluummin kuin ravintola. Mieluummin tekee eteen ruuvat, hyvät ruuvat tai muuta vastaavaa. No, mullahan on korkean paikan kammo, joten kummassakin alkaa vispaamaan. Horjuminen ihanaa, aivan ihanaa. Luottamusta.
ja ymmärtää sitä toistaa. Ei ole ulkonäöllä hirveämmin väliä, mutta kyllä se tietty, että onko se luonteeltaan nyt semmoinen, miltä se näyttää. Eli mukava. Ihana. Niin kuin minä. Mä olen kaunis kuin minipossu. Eli se vaatii sitä... Mitä mä pöntän? Eli ei ole ulkonäöllä väliä, kunhan on luonteeltaan ihana ja oma itsensä. Lohi tietenkin, kuole kylmä savulohi ja halleluja. Kraamilohta ja pimeän teidän madam. En tiedä, mistä tuli. Kerran päivässä ja monta kertaa. Monta kertaa. No, mullahan on tässä ja on ollut tuossa ja kulmassa kaksi. Niin mä haluaisin kyllä Madonnan takaisin. Madonna. Kyllä se tuo puhelin on semmonen tärkeä vehe, että jos siellä yhteyttä on, niin pystyy soittamaan. Muumit! Että saisin erittäin maukkaan ja hyvän ison aterian, missä on niinku alkupalat, pääruoka, jälkiruoka, paljon alkoholijuomia sekä kaikkea tämmöistä, you know. Elefantti ja hiiri. Mun hyvät, ihanat ihmiset, ketkä tykkää kirjoitella minulle, en kommentoi enempää, niin ne saa hymyilemään ja ystävät tietenkin ja kaikki hauska, huumorin pläjäykset, mitä nyt on joka paikassa, ne saa naurattamaan. Ja pieruhuumori. Erään ihmisen luona, kenen kanssa seurustelin, niin sen luona sängyssä. Johonkin lämpimään, missä on palmupuita, missä palmupuut on puita vain. Apua, en osaa kyllä sanoa tähän vastaukseen mitään, valitettavasti. Kyllä se lyijykynä on se, mitä... lyijykynä. En halua matkustaa ajassa taaksepäin, koska ne on hyviä muistoja, mitä on tapahtunut. Ja ne on muistoja. Enkä halua matkustaa ajassa eteenpäin sen verran, jos näkisi omat loppuvaiheet ennen kuolemaa. Että voisiko sitä jotenkin muuttaa, että ei kuoliskaan. Rakkaus on ruma sana. Eli rakkaus. Sehän näkee sitten myöhemmin, kuka se periaan, mutta mutsi varma. Jos mä kuolen ennen sitä. Epäluotettavuus. Se, että se yrittää saada mut messiin siihen hommaan. Ja. En mä. Se on ehkä yksi aina. Mulla ei ole inhokkilauluja tällä hetkellä, joten en osaa sanoa. Sorry. Katsoin tämän yhdeltä ihmiseltä tämän vastauksen ja se vastasi samalla lailla, tai miten minä olisin vastannut. Se kerkesi eka. Eli vaalea punainen, mutta mä vastaan pinkki, koska pinkki on vähän tummempi. Pinkki. Ihani olis. Varmaan bushy bushy cat dolls. Vuh, vuh. Syy, koska rentoutuu ja
Ja rentoutuu. Kyllä se duodee on, eli roikkuvat aina verhoissa ja minulla on korkean paikan kammo. Perhonen. Perhonen. Se liitelee tuolla pitkin ilmoja. Ja se on todella kaunis, vaikka mä oon kyllä kaunis, mutta kuitenkin. Perhonen kaunis. Perhonen. Se elää, se lentelee pitkin, se ei välitä mistään. Kylmät on viileämpi päivä Kyproksella. Mieluummin, koska mä en kovin lämpimästä. Eikö sateesta? Tai tykkään mä sateesta, mutta silleen niinku sataa koko päivä. Kun sitä joutuu täällä kärsimään. Suomi. No, sitä mieltä, että jokaisen oma asia polttaa vai ei. Koska itse poltan, se ei kuulu kellekään muulle, se on mun oma asia. Kyllä tuo enemmän tuo tietokone vie voiton noista kaikista muista. Rummut ja kitara, sähkö tai tavan, niistä lähtee parhaimmat. Orgasmi. Musiikki, orgasmi. Lempiväri. Syysillat, yöt. Kevät. Kyllä se juna on, millä minä yleensä olen matkustellut, että juna tai henkilöauto. Mieluummin käteisellä, koska mä inhoan käyttää korttia, koska mä muuten kulutan kaikki mun ihan rahat, kun mä vaan käytän höyleen koko ajan. Mä oon tota. Mutta rahalla näkee, miten paljon sitä menee. Eli käteinen. Saunassa. Ei. Onneksi ei oo niitten keksimä. Seinän. Epätodelliset asiat. On kuudes aisti. Millennium. Se hirveä kryysis, mikä siitä tuli. Tai puhuttiin koko ajan millennium. Kuolema! Ne ei ole polveutunut kummastakaan, vaan kalasta. Hyvästi. Apua, en mä osaa tohon vastata. Nyt oli paha, en osaa vastata. En kommentoi. Kullan kallis. Omaisuus on irtaimistoa. Ei ole vielä tullut parasta ihmisen keksintää. Forever came. Hiukan ruskettunut. Nykyään on sille, että ei voi ikinä rakastaa ikuisesti. Räsypukko! Otetaan vaatteet pois. Enkeli on semmoinen valo. Ilmestys, joka suojelee. Mulla ei ole semmosia. Apua. Kokis on ihan favor. Mitä Taku teki tikulla? Kaivo tikulla persettä. Ai vitsi, oli hauska juttu. Pettää luottamus. Kyllä se on tuo muisti, mikä unohtuu aina. Eli asia, mitä on miettinyt sillä hetkellä, sit se tulee silleen hävis. Muistaminen. Varmaan 3, 4, 5. En ole testannut. What? Mikä oli tuo kysymys?
Suklaa maistuu kaakaulle. Oh, vitun tyhmiä kysymyksiä. Raha on... paperia. Kyllä se rokki ja punkki on semmosia, mistä mä dikkailen eniten. Kuule, monesti. Mut kyllä mä sit jälkeenpäin tälle aikuisiässä on sanonut kaikki suoraan, että en mä hirveemmin valehtele. Hyvä huijaus on hyvä huijaus. Eli on onnistunut valehtelemaan täysin, että ei oo jäänyt kiinni. Paska kuule mennä sanoo tohon lehmäjuttu mitään. On näkö tai tunto. Jompikumpi, en osaa sanoa. No mikä, mitä ne on tehnyt? En mä tiedä. Mä en oikeesti... Mistä on helvetisti käpyjä? Käpyjä! Pyöreä! Ja minä näyttäisin Turun persereihin. Monta, hirveen monta. En oo laska. Vitun ärsyttävän pitkä ainakin tämä, että... Siinä en mä hirveesti näy. Tän on torstai ja kohtaan vaihtumassa perjantaihin. 80. Oli nää ihanat vastaukset 100 kysymykseen. Toivottavasti tikkailitte. Ja mä voin haastaa tähän kyllä ihmisiä. Tehkääs, ketkä haluatte ja jaksatte. Ja Lapi, tämä on sinulle. Lapi on tehtävä tämä. Mut joten... Nähdään seuraavina parissa. Hei, hei, hei. Moikkuu.